Tervehdys Indes TV:n katsojat. Koskisen suunnittelee listautumista ja mulla on haastattelussa toimitusjohtaja Jukka Pahta. Jukka, sä oot tuore kasvu Indes TV:ssä, niin voitko ihan alkuun kertoa vähän itsestäsi taustaa? Joo, tosiaan Jukka Pahta ja mä oon 56-vuotias ja mulla on semmoinen tausta, että tuossa 90-luvun puolen välin paikkeilla niin kauppakorkeakoulun jälkeen on siis ekonomi KTM-koulutukselta, niin aloitin ensin tilintarkastajana. Tein sitä työtä sitten reilun vuoden ja siirryin sitten liikkeenjohdon konsultoinnin puolelle. Ja konsulttina tein sitten vajaa neljä vuotta töitä ja siitä sitten siirryin asiakkaan, niin kuin pöydän toiselle puolelle asiakkaalle. Ja päädyin sitten suomalaiseen paperiteollisuuteen töihin ja siihen aikaan Metsäseralle menin sitten tekemään tietohallinnon kehityshommia. Ja siitä kautta sitten metsäteollisuuden parissa toiminut siellä MREALilla ja sitten myöhemmin 2000-luvun puolella, siis 2006 aloitin Myllykosken CFO:na siinä justiinsa ennen finanssikriisiä ja pääsin sitten nauttimaan niistä ajoista. Olin siinä Myllykoskella sitten siihen saakka, kunnes yhtiö myytiin ja siirryin sitten Pöyryn CFO:ksi ja siinä Pöyryllä olin sitten 5,5 vuotta myöskin sitten Groupin CFO:na ja taloushommia tehnyt pitkään. Ja Pöyryn jälkeen sitten menin tuohon Koskiselle vähän niin kuin projektiluontoisesti tekemään 6 kuukauden projektia ja nyt on sitten 6 vuotta tullut täyteen, että sillä tavalla olen talossa viihtynyt ja tehnyt sitten siinä toimitusjohtajan töitä. Ja se ehkä se urapolku ja sitten siviilipuolella niin naimisissa ja yksi tytär, joka parhaillaan opiskelee. Mitä Koskisen tekee sillä ihan rautalangasta väännettä, ne kaikki pääsee mukaan? No Koskisenhan on perheomisteinen yhtiö, pitkä historia, 109 vuotta taitaa olla nyt täynnä. Ja ollaan mekaanisen metsäteollisuuden yhtiö ja tehdään, meillä on 2 segmenttiä, eli meillä on sahateollisuuden segmentti, jonka sisällä on puun hankinta ja sitten meillä on levyteollisuuden segmentti. Sahateollisuudessa me tehdään sitten suomalaisia korkealaatuisia sahateollisuuden lopputuotteita, on ne sitten ihan perusjalostamatonta tai sitten jalostettua sahatavaraa. Eli meillä on Suomen suurin jalostuskapasiteetti tuossa Järvelässä. Merkittävä kapasiteetti, johon me ollaan investoitu viimeksi tuossa vuonna 2020. Siinä sahateollisuuden segmentin sisällä meillä on myöskin tosiaan se puun hankinta, eli hankitaan semmoinen 1,6-1,8 miljoonaa kuutiota puuta vuosittain, jota jalostetaan siinä omassa toiminnassa. Sen sahateollisuuden lisäksi tosiaan levyteollisuus ja siellä meillä on 2 päätuoteryhmää, eli koivuvaneri, eli hyvin korkean jalostusasteen tekninen tuote, korkealaatuinen tuote. Sitä me ollaan tehty vuodesta 1966 ja sitten meillä on lastulevytuotantoa, eli me tykätään enemmän kutsua sitä niin kuin kalusta- ja rakennelevyksi, eli se lastulevyhän on vähän tämmöinen niin kuin vanhahtava termi, mutta tosiaan lastulevyä me ollaan tehty vuodesta 1974, eli hyvin pitkä historia myös siinä levypuolella, ja me ollaan Suomen ainoa lastulevyn tuottaja tällä hetkellä, ja meillä on siinä merkittävä kotimainen markkinaosuus, ja koivuvanerin puolella myöskin ollaan yksi tavallaan, vaikka volyymi nyt ei ole niin valtava, niin ollaan kuitenkin yksi keskeisiä koivuvanerin tuottajia tässä kotimaassa ja myöskin niin kuin Euroopan perspektiivissä. Minkälainen kokoluokka täällä suunnilleen, jos miettii vaikka viime vuoden lukuja, liikevaihto ja vaikka liikevoitto? Joo, no meillä on viime vuosina, me ollaan niin kuin toimialana saatu nauttia tässä viimeiset pari vuotta aika hyvää takatuulta. Ja viime vuosi 2020 oli haasteellinen, oli covidia ja oli vähän lakkoakin meillä toimialalla, mutta että viime vuosi oli oikein hyvä vuosi. Me oltiin historian paras liikevaihto, eli semmoinen 311 miljoonaa oli liikevaihto ja käyttökate oli luokkaa 60 miljoonaa taisi olla se käyttökate, eli ton tyyppistä, eli hyvä kannattavuus, parinkymmenen prosentin käyttökateprosentilla mentiin viime vuonna. Meitä on semmoinen kaiken kaikkiaan, siis jos vielä mittakaavasta puhutaan, niin meillähän on niinku, toimipaikat kotimaassa. Meillä on Järvelässä se meidän päätoimipaikka, sitten meillä on Hirvensalmella yksi pienempi tuotantolaitos ja sitten Puolassa tämmöinen vähän erikoisempi tuotantolaitos,
jossa me tehdään tämmöisiä pakettiauton sisustuselementtejä, niin näissä kolmessa laitoksessa plus myyntiverkosto, niin meitä on semmoinen vajaa 900 henkeä. Onko teidän kannattavuus pysynyt suht vakana viime vuosina, vai oliko viime vuosi poikkeuksellisen hyvä? No kyllä viime vuosi oli poikkeuksellisen hyvä, ja tämä vuosi yhtä lailla niin kun tästä tulee, tai nyt kun katsotaan niin kun viimeiset kolme kvartaalia ja viimeiset 12 kuukautta, niin on kyllä todella hyvät luvut, ja ollaan, niin kuin sanoin, päästy nauttimaan siitä vahvasta kysynnästä, joka sen koronan jälkeen tavallaan tuli näille meidän tuoteryhmille, että voidaan sanoa näin, että kun historiallisesti katsotaan, niin kyllä nämä on historiallisesti hyviä vuosia. Voiko mainita jotain, niin kuin vaikka mitkä on teidän keskeisimpiä asiakasaloja tai kysynnän lähteitä? Joo, no se hajaantuu aika paljon, eli mehän ollaan hyvin kansainvälinen niin kuin siinä mielessä, että mistä se kysyntä tulee, eli me viedään melkein 70 maahan meidän tuotteita, jota kautta tietysti niin kuin maantieteellisesti se kysyntä on hajaantunut moneen eri lähteeseen. Me ei niinkään olla siellä Pohjois-Amerikan markkinoilla, eli meillä keskeisimmät markkinat on tietysti kotimaa, sitten Eurooppa ja sitten Aasiassa erityisesti Japanin markkina, joka on semmoinen, missä me ollaan kasvettu kovasti tässä viime aikoina ja panostettu sinne paljon. Ja jos me sitten katsotaan niin kuin eri tuoteryhmittäin, niin sahateollisuuden tuotteet nimenomaan, niin ne menee sinne niin kuin Suomi, Keski-Eurooppa, Japani ja sitten levyteollisuuden puolella, toi koivuvaneri on erityisesti Keski-Eurooppa, eli varmaan noin 9% meidän viennistä tai tuotannosta menee Keski-Euroopan markkinoille, kun taas sitten se kaluste ja rakennelevy, eli se lastulevytuotanto, niin siitä 75% jää kotimaahan, jossa meillä on sitten noin 50% markkinaosuus. Ne kysynnän ajurit siellä taustalla tästä johtuen, että se on aika hajaantunut, niin siellä on hyvin moninaisia kysynnän ajureita. Perinteisestihän sahateollisuuden puolella rakentaminenhan on keskeinen kysynnän ajuri. Sitten siellä on tietysti muitakin pakkausteollisuutta ja huonekaluteollisuutta ja näin poispäin. Kun taas sitten levyteollisuuden puolella se koivuvaneri, niin siellä keskeisimpiä kysynnän ajureita meille on logistiikka, eli ajoneuvot ja kuljetusvälineet. Ja siinä tavallaan se kysynnän kehittyminen on enemmän tavallaan niin kuin yleiseen taloudelliseen aktiviteettiin liittyvää kuin pelkästään tavallaan rakentamiseen. Ja sitten tietysti koivuvaneria menee myös rakentamiseen ja pakkausteollisuuteen ja muutamiin muihin, vaikka dekoratiivisiin tuotteisiin, niin kuin seinäpanelointeihin tai huonekaluihin. Ja sitten siinä lastulevyn puolella todella niin kuin huonekalut ja sitten rakentaminen on ne keskeiset kysynnän ajurit. Tuossa tuli hyviä asiakkaista, kansainvälinen business. Onko teillä arvio, kuin iso teidän kohdemarkkina on näissä, oliko yli 70 maassa, ja kuinka nopea se varmaan kasvaa suunnilleen talouskasvun nopeutta? No ne on, siis on arvioitu niitä kasvuja, tavallaan jos me katsotaan meidän sahateollisuuden kasvua tästä eteenpäin, tavallaan siis markkinakasvua globaalisti, niin siinä on ennustettu, että se kasvaa semmoista noin reilun 2-3% vuosivauhtia. Ja jos ajatellaan, että se loppukäyttövolyymi on 350 miljoonaa kuutiota, niin se tarkoittaa sitä, että se kasvu on luokkaa 8-9 miljoonaa kuutiota vuodessa. Ja Suomen koko sahateollisuuden tuotanto on tällä hetkellä ehkä joku 11-12 miljoonaa kuutiota. Eli se kasvu on lähes yhtä suuri kuin Suomen koko tuotanto. Ja Suomi on maailman taitaa olla neljänneksi suurin sahatavaran viejämaa. Eli käytännössä katsoen kasvu, mikä niin kuin syntyy, tai kasvu, joka on markkinoilla, niin se syntyy sellaisissa paikoissa, jossa välttämättä se paikallinen tarjonta ei pysty tyydyttämään sitä kasvua, ja sitä kautta niin kuin ne kasvuluvut suhteessa meidänkin tuotantomääriin, niin ne on aika hurjia. Mehän saadaan, siis meidän vahvuus on seinoissa meidän materiaaleissa, että nehän on ympäristöystävällisiä materiaaleja ja ne on vahvoja hiilinieluja. Ja koko ajan enemmän tämä tietysti ilmastonmuutos ja hiilen sitominen nousee sillä agendalla esille. Ja sitä kautta mä uskon, että se kasvu, joka on ennustettu, niin se tulee jatkumaan ja varmaan voimistumaankin. Ja tämä on volyymikasvu. Ja sitten on arvioitu myöskin, että hinnan kautta tulee arvokasvua niin, että jos nämä kaksi panee yhteen, niin se kasvuprosentti on yli 4 siinä sahateollisuuden puolella. Sitten levyteollisuuden puolella se koivuvaneri, niin sinne on yhtä lailla ennustettu semmoista
noin 3% kasvua, ja siinä se kasvu, se käyttömarkkina on erityisesti Eurooppa. Ja siinä ehkä se keskeisin asia on se, että okei, no siellä on kasvua, mutta tarjontapuolella on aivan älyttömän merkittäviä rajoitteita tällä hetkellä, koska se suurin osa siitä tarjonnasta on tullut Venäjältä. Ja Venäjä on tuonut tuohon eurooppalaiseen kysyntään, niin yli 60% siitä kysynnästä on tyydytetty venäläisellä tarjonnalla, ja se on nyt täysin pois. Eli käytännössä katsoen siinä on valtava aukko tällä hetkellä niin kuin asiakkaiden näkökulmasta, että no mistä he saa niitä koivuvaneerituotteita tai korvaavia tuotteita, ja tämä tulee olemaan kyllä iso kysymys tästä eteenpäin, että miten se markkinoiden niin kuin kiristyvä kysynnän ja tarjonnan välien tasapaino, niin miten se sitten toimii jatkossa. Te olette varmaan tätä kysymystä ratkomassa sitä osalta. No kyllä, tietysti me ollaan siinä, että tällä hetkellä tilanne on se ollut nyt viimeiset kuukaudet sitä, että meillä on tullut valtavasti niin kuin tietysti lisää kyselyitä asiakkaalta, että asiakkaat haluaa sitoa pitempiin sopimuksiin isompia volyymeja ja hakea tavallaan sellaista turvaa sille omalle toiminnalle, se, joka on tietysti ihan ymmärrettävää. Ja me ollaan ehkä oltu enemmän siinä sitten niin, että me ollaan katsottu sitä, että miten me voidaan meidän avainasiakkaille niin kuin antaa sitä turvaa ja sitä huoltovarmuutta tavallaan. Mutta onhan se myöskin mahdollistanut sen, että me ollaan pystytty sitten omasta näkökulmasta katsoa sitä, niin kuin, että no mitä tuotteita kannattaa markkinoille tuottaa ja tavallaan mille asiakkaille, mitkä asiakkaat tavallaan nousee nyt sieltä esille sieltä portfoliosta. Että tällä tavalla me ollaan siinä niin kuin ratkomassa sitä ongelmaa. Me niin kuin semmoista vahvaa volyymin kasvua, niin että me pystytte sitä Venäjän puuttuvaa volyymia korvaamaan, niin se vaan on niin valtava volyymi, että siihen ei oikeastaan kukaan pysty tuomaan sitä niin kuin riittävää volyymiä, että sen tarjonnan vajeen pystyisi täyttämään. Sitä varmaan toimiala on aika syklinen, vaikka olisikin useita eri asiakkaita, niin varsinkin rakentaminen ja toisaalta isot huonekalut, niin ei taida olla niin kuin vakaamasta päästä. Joo. No onhan se selvää, että toimialalla on syklisyyttä. Mä uskaltaisin väittää, että aika monella muullakin toimialalla on syklisyyttä. Meille ehkä se olennainen asia on se ymmärtää se, että meidän liiketoimintaportfoliossa on kaksi hyvin erityyppistä liiketoimintaa. Eli meillä on se sahateollisuus ja siihen liittyvät niin kuin loppukäyttökohteet ja sieltä tuleva kysyntä. Ja sitten on nämä levytuotteet, jotka vielä, nekin on vielä tavallaan kaksi erityyppistä levytuoteryhmää, niin tavallaan meillä on niin kuin, mä itse näen sen sillä tavalla, että ensinnäkin tärkeää on ymmärtää se, että molemmat liiketoiminnot on kasvavia. Eli mulla on ollut paperiteollisuuskokemusta niin kuin aikakauslehtipaperin puolelta, kun markkinat meni 15% alas jatkuvasti ja sä oot pääomavaltaisessa teollisuudessa, niin sehän on hyvin hankala tilanne. Meillä lähtökohtaisesti se kulmakerroin on ylöspäin, niin sehän on älyttömän positiivinen tilanne ja oikeastaan kaikki tutkimuslaitokset, mitä nyt on lueskellut, kaikki ennustaa, että se kasvu jatkuu, että sehän on niin kuin hyvä lähtökohta. No sitten meillä on se levyteollisuus, joka historiallisesti on vakaampaa, eli se syklisyys on vähäisempää ja sitten se on vielä tavallaan tulee niin kuin eri loppukäyttökohteista. Ja sitten meillä on se sahateollisuus, jota perinteisesti sanotaan, että okei, no se on se syklinen osa, niin siinä tavallaan meillä on, se on sen levyteollisuuden patjan päällä, sitten siinä on niin kuin se nouseva kysynnän kulmakerroin, ja siinä varmasti on se syklisyys siinä ympärillä. Mutta me pystytään tavallaan siellä levyteollisuuden patjalla tavallaan ottamaan sitä syklisyyttä vastaan. Ja nyt meillä on sitten käynnissä vielä tällä hetkellä yhtiön historian suurin investointi, jolla me selkeästi parannetaan sitä meidän sahateollisuuden kilpailukykyä. Eli käytännössä katsoen pystytään pysyvästi nostamaan niin kuin sitä kannattavuutta myöskin siinä sahateollisuudessa, jolloin tavallaan se patja entisestään paksunee siinä alla, jolloin niin kuin se syklisyyden vaikutus sitten niin kuin bottom lineen niin jää vähäisemmäksi. Nyt kun mainitsit suuri investoinnin, niin on varmaan hyvä sauma kysyä, että miksi Koskisen suunnittelee listautumista pörssiin? No joo, se on tietysti ihan hyvä kysymys ja meillä on tällä hetkellä tavallaan yhtiössä hyvä tilanne, että me ollaan nautittu hyvästä parista vuodesta tässä. Meidän tase on tosi hyvässä kunnossa. Me tehdään yhtiön suurinta investointia, jonka rahoitus on myöskin hoidettu hyvin kuntoon ja mielekkäillä järjestelyillä, että se kaikki on niin kuin hyvin, mutta me halutaan niin kuin katsoa eteenpäin ja me halutaan yhtiönä kasvaa ja parantaa meidän kilpailukykyä entisestään. Ja se vaatii tietysti myöskin investointeja ja niin kuin halutaan tehdä nämä seuraavatkin vaiheet sillä tavalla, että me pystytään investoimaan ja sen investointien jälkeenkin vielä meillä on vahva tase siitä eteenpäin ja että se on ihan keskeinen asia. No sitten meillä on tiettyjä
tuotekehityshankkeita, jossa me niin kuin saatetaan tulla tilanteeseen, joka vaatii sitten jonkun verran investointeja, me halutaan varautua niihin. Ja sitten tietysti tiettyjä tämmöisiä kohdennettuja mahdollisia transaktioita myöskin saattaa olla tulevaisuudessa, niin halutaan valmistautua myös niihin. Yhtiö on nyt perheomistajainen, niin tämä pääomistaja jää ne edelleenkin ruoriin talossa niin sanotusti. No kyllä joo, että 109 vuotta historiaa, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on niin kuin pääomistajat on tällä hetkellä kolmannen sukupolven edustajia ja sitten myös neljännen sukupolven edustajia on omistajina. Ja kyllä lähtökohtaisesti on niin, että omistajilla säilyy merkittävä intressi. Tässä jonkin verran ehkä tulee rivien välistä, mutta voisi vielä tarkentaa, voisi kuvata tämän strategiaa. No meidän strategia, me tehtiin aika kattava tämmöinen strateginen, niin kuin, tai käytiin läpi meidän strategiaa tuossa koronavuonna ja otettiin porukka mukaan siihen niin kuin aika laajasti yhtiössä ja yhdessä johdon ja organisaation ja hallituksen kanssa käytiin tämmöinen strateginen prosessi läpi ja aloitettiin se siitä, että me otettiin Sitran megatrendikortit, jotka on muuten aika hyvä väline tämmöiseen keskusteluun, 50 erilaista megatrendiä ja käytiin, niin kuin perattiin niistä läpi asioita, jotka meille on relevantteja tulevaisuudessa. Ja sieltä nousi sitten loppupeleissä niin kuin 5 teemaa, jotka ohjaa meidän strategiaa. Ja ne on ensinnäkin laatu. Me ollaan erittäin korkean laadun tuotteiden tuottaja ja siihen me tullaan panostaa enemmän, vielä jatkossa enemmän. Sitten on tämmöinen niin kuin ketteryys, eli meidän tuotantotapa ja tuotantovälineet mahdollistaa sen, että me tehdään asiakkaille paljon räätälöidympiä tuotteita kuin ehkä monet vähän suuremmat kilpailijat, ja se on se, missä me halutaan erityisesti niin kuin parantaa vielä meidän toimintakykyä. No sitten on asiakkuudet, meidän myynti on meille vahva tavallaan assetti, vahva valtti, ja me edelleen kehitetään sitä. Me halutaan olla hyvin lähellä sitä asiakasta, antaa niitä lupauksia, joita me voidaan sillä ketterällä toimintamallilla sitten myöskin ne lupaukset täyttää. No sitten tämä hiiliasia, me kutsutaan sitä Suomen parhaaksi hiilitarinaksi, mikä meidän strategia tavallaan ohjaa ja me ollaan tämmöinen mekaanisen metsäteollisuuden integraatti, jossa me hyödynnetään hyvin pitkälti se arvokas raaka-aine, jota me Suomesta ostetaan omaan prosessiimme ja me nimenomaan hyödynnetään sitä tämmöisiin pitkäkiertoisiin hiilikiertoisiin tuotteisiin, jolloin se meidän hiili tavallaan jalanjälki on huomattavan pieni suhteessa siihen kädenjälkeen, jota me voidaan sitten tarjota markkinoille. Ja sitten erityinen teema meillä on myöskin paikallisuus, että vaikka me 70 maahan myydään tuotteita, niin me ollaan hyvin paikallinen ja meidän niin kuin se, miten me näytään paikallisesti tuolla Päijät-Hämeessä ja minkälainen työantajakuva meillä on ja muuta, niin se on meille niin kuin strategisesti tärkeää ja siksi me panostetaan paljon meidän työntekijöihin. Eli nämä on semmoisia teemoja, mitä siellä on. Ja sitten jos me katsotaan ihan operatiivisesti, että no mitä strategisesti me halutaan tehdä, niin kyllä se on se, että me vahvistetaan edelleen sitä meidän kotimaista ja kansainvälistä kilpailukykyä investoimalla siihen meidän uuteen investointiin. Ja siinä on sitten tietty jatkopolku, niin kuin kakkosvaihe. Niin se me tullaan toteuttamaan tässä seuraavien muutamien vuosien aikana. Eli sahateollisuuden puolella kasvu ja kilpailukyky ja jalostusastetta sieltä niin kuin jalostuskapasiteetin kautta, jota meillä on siellä merkittävästi, ja vahvistetaan asemaamme näillä meidän ydinmarkkinoilla. Levyteollisuuden puolella niin edelleen siellä sen oman tuotannon ja materiaalitehokkuuden edelleen sen kehittäminen ja tuotekehitys, uuden tyyppisiä levytuotteita, niin se on siellä sitten niin kuin ytimessä. Että kyllä se melkein tuossa se summeraus on. Tuossa tuli mieleen kysyä kilpailusta, että niin kuin aiemmin opin, että tämä toimiala on ihan aika valtava. Onko se fragmentoitunut ja miten se kuvaili sitä kilpailukenttää? Pystyykö siellä erottua kestävästi? Koska luulisi, että tuskin Suomesta tulee ihan tismalleen samanlaista ja samankokoista, mutta noilla samoillahan vastuullisuus ja muilla korteillahan voi pelata vaikka Etelä-Amerikassa tai muualta. No siellä on, siis se on fragmentoitunut, koska me kilpaillaan niin kuin ulkomailla muilla markkinoilla, johon sitten tietysti tulee tuojia, sitten on paikalliset kilpailijat ja myöskin tuovat yhtiöt ja sitä kautta siellä niin kuin on paljon erilaisia kilpailijoita, että Suomen näkökulmasta niin mä uskon, että se koskee niin kuin toimialaa yleisemminkin, että Suomessa on se hyvä puoli, että meillä on hyvin hoidetut metsät ja meillä on erittäin korkealaatuinen raaka-aine.
josta, ja sitten kun meillä on niin kuin teknologia, jota me hyödynnetään tehokkaasti ja tehdään fiksuja tuotteita, niin me pystytään sillä laadulla kilpailemaan kyllä just niissä markkinoissa, jotka arvostaa sitä laatua, että on monia tämmöisiä korkean laadun tarjontaa rajoittavia tekijöitä, joita on tapahtunut esimerkiksi Pohjois-Amerikassa tiettyjen metsätuhojen kautta siellä Kanadassa, ja nyt laajat metsätuhot myöskin tuossa Keski-Euroopassa, niin se semmoinen korkean laadun raaka-aineen pohjalta rakennetut huipputuotteet, niin siinä se tarjonta tulee varmaan rajoittumaan, ja mä uskon, että siinä nimenomaan suomalaiset toimijat ja Koskisen pystyy kilpailemaan. Ja sitten innovatiivisuus siellä levytuotteiden puolella, niin sehän on joku vanerilevy, niin sehän on kokoonpanotuote, eli sä teet sitä erilaisista teknisistä komponenteista, ja sä pystyt tarjoamaan asiakkaalle hyvinkin erilaisia ratkaisuja, ja siinä sun pitää vaan olla hyvin lähellä asiakasta, ja se myynnin kehittäminen ja sen roolin korostaminen, niin sitä ei oikeastaan voi liikaa korostaakaan. Mä kerron sitä aika usein, sitä esimerkkiä, kun mulla aikaisemmin ei ollut mekaanisesta metsäteollisuudesta kokemusta, mutta menin sitten japanilaisia asiakkaita tapaamaan, ja siinä asiakas sitten pyysi, että Jukka San, että tulepas käymään täällä varastossa, ja hän antoi mulle palasen meidän sahatavaraa, ja hän sanoi, että Koskisen sahatavara on sahatavaroiden Mercedes-Benz. Aika voi kehu. niin se oli tavallaan, siinä itselle tuli semmoinen ymmärrys siitä, että itse asiassa kun sahatavarasta puhutaan aina vaan niin kuin sahatavarana, mutta siinä on huima ero, että mitä niille asiakkaille tarjoaa ja miten se osuu siihen niiden nimenomaiseen tarpeeseen. Sitten vielä viimeisenä kysymyksenä taloudellisista tavoitteista. Minkälaisia tavoitteita teillä on? Joo. No, meidän tavoitteet on, tietysti me haetaan kasvua ja sitten halutaan pitää sitä kannattavuutta siellä yllä. Eli tällä hetkellä meidän liikevaihto on se vähän reilu 300 miljoonaa, niin tavoitellaan semmoista viiden vuoden päästä niin noin 500 miljoonan liikevaihtoa. Ja se tulee näiden meidän omien investointihankkeiden kautta osittain, ja sitten siinä on myöskin ajateltu tietty epäorgaaninen osa siihen niin kuin kasvuun. Ja kannattavuudessa niin me katsotaan meidän käyttökatetta, ja siinä ollaan sanottu, että ylisyklisesti niin 15%. Ja sitten tietysti siellä on myöskin tavallaan tavoitteena se, että me säilytetään meidän vahva taseasema. Oletteko te tehneet aiemmin yritysostoja vai? Ja sitten tavallaan minkälaista kohdetta te haette, jos epäorgaaninen kortti on myös pöydällä? No, ei meidän toimialalla hirveästi niin kuin semmoista yritysostoja ei ole tehty. Meillä on ollut tiettyjä, joskus 90-luvun loppupuolella, tiettyjä tavallaan niin kuin arvoketjussa tavallaan ajateltiin, että mennään eteenpäin ja otetaan niin kuin tiettyjä uusia toimintoja tuohon liiketoimintaan, mutta ne ei sitten loppupeleissä oikein osunut siihen sapluuna, ja se volyymi, mikä siinä oli loppujen lopuksi aika pieni suhteessa siihen volyymiin, mitä me tuotetaan, niin niistä on nyt luovuttu. Eli mitään tämmöistä vahvaa niin kuin ostopolkua tai historiaa meillä ei ole. Mutta tällä hetkellä niin kuin näen, että meillä on muutamia semmoisia kohdennettuja asioita, mitä me voidaan kasvaa erityisesti Keski-Euroopassa liittyen siihen meidän siihen autoteollisuuden tai siihen näihin pakettiautojen sisustamiseen liittyvään liiketoimintaan. Että siellä on se markkina on iso, meillä on hyvä vahva brändi Keski-Euroopassa siinä. Ja meidän markkinaosuus on tällä hetkellä semmoinen vajaa 10%. Ja siellä se on nopeasti skaalautuva bisnes, jossa esimerkiksi tiedonhallinnalla, tietokannoilla ja prosessiautomaatiolla on erittäin iso rooli. Eli se pystytään skaalaamaan kohtalaisen nopeasti. Niin siellä mä näen, että meillä voisi olla potentiaalia kasvaa sitten niin kuin meidän strategian mukaisestikin, niin siinä bisneksessä tietyillä kohdennetuilla hankinnoilla, jotka kuitenkaan mittakaavallisesti ei ole mitenkään kovinkaan suuria. Ja sitten jos mietitään niin kuin toimialaa Suomessa kokonaisuutena, niin tavallaan siinä niin tietysti me valmistaudutaan siihen, että jos toimialalla tapahtuu jotain transaktioita, niin me ainakin olemme sitten niin kuin siinä keskustelussa siinä kunnossa, että me ollaan ehkä siinä enemmän niin kuin aktiivisesti toimijana kuin vastaanottajana. Sitten vielä tuosta 500 miljoonan euron tavoitteesta. Jos nykyinen oli reilu 300 miljoonan euron liikevaihto, ja niin kuin sanoit, huippuvuosia takana, niin onko huipputasolta, kun tuo on kuitenkin reilusti yli markkinakasvun, niin mitä onnistumisia se käytännössä vaatii, vaan nojaksesin siihen, että Venäjä on käytännössä poissa pelistä markkinaa? No siis toi Venäjähän on iso kysymys, koska mä puhuin siitä paljon siitä levyteollisuuden näkökulmasta, mutta Venäjä on pois myöskin sahateollisuuden markkinoilta, ja Venäjältä tuli Eurooppaan 7% Euroopan kysynnästä tuli sahatavarana, ja 60% levyteollisuudesta koivuvanerin tuotanto.
tarjonnasta tuli niin kuin Eurooppaan, mutta jos me katsotaan kokonaisuutena sitä Venäjää, niin Euroopan sahatavaran tuotanto niin kuin globaaleille markkinoille, niin se on muistaakseni jotain 135 miljoonan kuution paikkeilla, ja siitä 27% tuli Venäjältä ja Valko-Venäjältä. Käytännössä katsoen sieltä putoaa niin kuin globaalista tarjonnasta semmoinen 40 miljoonaa kuutiota pois. Niin se on ihan valtava aukko. Että tavallaan kyllä siellä niin kuin se kysyntä niin kuin vahvana jatkuu. Totta kai aina sitten ottaen huomioon sen tietyn ajan hetken mahdollisen syklisyyden, mutta et sitä kautta, niin kuin sanoin, niin se kysyntä varmasti siellä on, ja kyllä sitä kautta suomalainen puutavara liikkuu markkinoille. Sitten se on sitä, että no mikä on se meidän tavallaan kapasiteetti ja tuotanto, niin kuin toisaalta se mahdollisuus tuottaa ja sitten millä hinnalla myydään. Ja siinä tietysti se hintapuoli tulee sieltä, että meidän pitää olla tehokkaat, laadukkaat tuotantovälineet ja se mahdollisuus jalostaa. Ja se on se, mitä me nyt parhaillaan edelleen kehitetään. Ja sitten se on se kapasiteetin hallinta. Ja siinä meillä on tämä uusi investointi, niin sehän tulee nyt ensimmäisessä vaiheessa, joka meillä nyt on parhaillaan käynnissä, niin se tulee lisäämään meidän kapasiteettiin siinä sahauksessa semmoinen 33% ja tehokkuus nousee erittäin vahvasti. Eli siinä niin kuin tulee molemmat volyymi ja kilpailukyky. Ja sitten se jättää meidän sinne hyvän polun, jossa me voidaan sitten laajentaa sitä vielä niin kuin toisella 100 000 kuutiolla. Että me siitä yksiköstä, joka nyt on 300 000 kuutiota, niin siitä on ajatuksissa, että me käännetään sinne noin 500 000 kuution tuotantolaitokseksi. Niin sieltä se merkittävä osa kasvusta tulee. Ja sitten levyteollisuuden puolella nimenomaan ehkä sieltä enemmän sitten siitä sieltä kuljetusajoneuvopuolelta ja uusien tuotteiden kautta. Mä lupasin jo vikaa kysymystä, mutta ihan nopeasti lopuksi. Kuumottaako listautua tässä vaikeassa markkinassa? No kyllähän se on mielenkiintoinen, tosi mielenkiintoinen tilanne ja sitä on paljon totta kai pohtinut tuota asiaa, että mikä se on, mikä tämä tilanne tuossa markkinoilla on. Ja mä jotenkin mä näen sen, että meidän tyyppiselle listautujalle saattaisi just nyt olla aika hyvä kysyntä. Eli me ollaan kuitenkin kohtalaisen ymmärrettävä liiketoiminta. Meillä on valmis, vahva liikevaihto. Meillä on vahva, olemassa oleva, pitkä historia organisatorisesti. Meillä on hyvä myyntiverkosto, huipputuotteet. Ja me ollaan täysin kansainvälinen. Me myydään niin kuin korkealaatuisia tuotteita sinne. Ja meillä on vahva kassavirta. Me tehdään tulosta. Eli tavallaan, jos meidän tyyppisen listautuja ja sitten toisaalta jonkun hyvin kasvuvetoisen listautuja, jolla oikeastaan puuttuu melkein kaikki nämä, mitä mä äsken tuossa sanoin, niin jos investorin näkökulmasta katsoo, niin ehkä just nyt on semmoinen aika, että haluaa katsoa jotain semmoista, mikä on enemmän niin kuin reaaliprosessia ja myöskin kassavirtaa tuottavaa. Että sinänsä mä pidän sitä, tämä on mielenkiintoinen markkina ja näen, että meillä on siellä kysyntää, mutta että totta kai se kuumottaa, koska kaikki sen tietää, että nykyinen vuosi on vähän erilainen kuin esimerkiksi viime vuosi. Näinpä. Tuosta kassavirrasta vielä, niin ajatteko jakaa myös osinkoa vai meneekö se investointeihin? Kyllä me aiotaan jakaa osinkoa. Kyllä se meidän osinkopolitiikka tällä hetkellä on semmoinen, että kun mennään tästä eteenpäin, niin semmoinen yli kolmannes meidän nettotuloksista on ajateltu, että jaetaan ulos, että ensi vuoden osalta tavallaan niin kuin varmaan se prosentuaalisesti jää vähän alle 1/3, koska meillä on sen verran vahva vuosi, että me jaetaan ihan hyvä osinko, mutta se ei välttämättä ole sitten 1/3. Kiitos Jukka haastattelusta. Jäädään seuraamaan tarinaa ja katsotaan, miten se jatkuu tästä eteenpäin. Kiitos.